No niin, tervetuloa tänne TPS PK35-ottelun lehdistötilaisuuteen. 2-1 PK:n voittoon tämä päivän ykkösliiga-ottelu päättyi. Thiago Santos, first of all, congratulations for the victory today. How would you sum up today's game? I think we have a good start. We come with the two goals and after, because we are winning 2-0 too soon, we start defending more and more. And they have a lot of ball, but in the end, the biggest chance they have is through the penalty. And we feel like we have done a better job than the last time regarding defending our box. And I'm pretty satisfied with my players that they've been working a lot. No holidays for anybody, so we come out of the situation that the team was, and it's looking good. Thiago, tell us a bit, what kind of game plan you guys had for today? We was even planning to keep the ball longer time. It was not possible. The pressure was pretty good from TPS. We knew that they press with the wingers, our center backs, leaving some space for our full backs. We knew the midfielder is jumping in our full back. We thought it could be easier to come out of this pressure. It wasn't. Merit for TPS, so we need to play more long. We have the second plan, and the second plan works well. As long as Eero Markkanen was on the pitch, he win the most duels. When we take him off, it wasn't so good, but the guys work well together and the team succeed well. Thiago, your team had solid 2-0 lead at halftime. What were your instructions for the team at halftime? Well, we told first of all that we was expecting first very strong 15 minutes. I thought it's normal that the teams relax when they are winning 2-0, and I told them that the job was not even close to be done. It was important that it's going to be more hard. I also told them that I was not nervous before the game, and now I was, because now we feel that we can't lose this. Winning 2-0, we need to learn from our mistakes on the past, and yeah, we did good. Two goals from corner kicks today. Had you scouted in advance that corner kicks could be a place for you guys to strike? Yes, we knew that they will have a lot of ball, so we know that when we have our chances, we need to invest a lot. It was not just on the corners, and it was also on the free kicks. We have been losing a lot of time with this. UCI is also an important work helping me in here, I must say. And we have been working well. All right. Thank you for these comments, Thiago. Thank you. Sitten TPS:n päävalmentaja Miika Nuutinen. Miten sinä päivän peliä vetäisit yhteen? No ihan valtavan pettynyt tietysti tulokseen ja siihen, mitä tuolla niin kuin kentällä nähtiin. Että ei me tähän olla millään muotoa tyytyväisiä ja ihan hirveän paljon parempaa halutaan niin kuin näyttää tässä kotikentällä. Että jos peli jotenkin summaa, niin se oli varmasti tosi odotetunlainen. Että PK puolustaa joka ikisellä pelaajalla tiiviisti, tulee laittaa paljon pitkiä palloja ja panostaa erikoistilanteisiin, ei ole mitään uutta. Se, että me hävitään tällä tavalla erikoistilannetaistelu, tekee tietysti niin kuin pelin voittamisesta tosi paljon vaikeampaa. Ja sitten samaan aikaan tehtiin varmaan joku kulmapotkojen maailmanennätys itse ja ei saatu sitä vaaraa niistä. Ja tietenkin se, että oltiin paljon pallossa, matalaa blokkia vastaan ja tietoisesti yritettiin moukaroida sitä aika paljon keskityksillä ja saada sitä kautta sieltä niitä jatkotilanteita ja muuta, mutta ei pystytty sitten olemaan kuitenkaan riittävän hyvin siinä, että saatais enemmän maaleja aikaisemmin tässä pelissä. Et pettynyt, että ei pystytty parempaa. Mitä TPS olisi tänään tarvinnut tehdä paremmin, että tulos olisi ollut toisenlainen? No olla päästämät niitä, niin kuin olisiko ollut 4 kulmapotkua, mistä päästiin 2 maalia, että se on varmaan niin kuin kaikkein tärkeä selkeä asia, että avoimista pelistä ei ihan hirveästi uhkaa meidän omaa päähän ollut, ja sitten se peli on hyvin erilainen, mutta totta kai samaan aikaan olla tehokkaampi siellä syvällä, vaikka se ei tietenkään ole helppoa, kun siellä on käytännössä koko vastustajajoukkueen boksissa puolustamassa, mutta meillä oli riittävän paljon sitten kuitenkin ainakin hetkissä trafiikkiä siellä, että niistä olisi pitänyt saada enemmän, samoin kuin kulmapotkuista, ja ehkä sitten se viimeinen asia, minkä PK teki hyvin, että he pystyivät kuitenkin rikkoa sitä rytmiä ja meidän painetta sille, että he laittoi pitkiä palloja, voitti niitä seurauksia, sai sitä kautta vähän niin kuin taukoja siltä meidän paineistukselta, että niissä hetkissä totta kai niin kuin meidän pitäisi olla parempia, mutta samaan aikaan niin Eero Markkanen on tosi uskottava kohdepelaaja tähän sarjaan ja PK teki oma asiansa niissä hetkissä hyvin. PK on ollut TPS:lle vaikea vastustaja tällä kaudella. Mikä heistä tekee hankalan joukkueen pelata vastaan? No aika lailla kaikki nuo asiat, mitä tuossa aiemmin käytiin, että he on tosi sitoutuneet puolustaa ja pelaa tuolla tavalla, mitä he tekevät, ja sitten
tällaisessa pelin kuvissa niin myös se ensimmäisen maalin merkitys kasvaa sitten ehkä vielä entistäkin isommaksi. Se, miten me noissa erikoistilanteissa nautettiin omiin, niin sitä me ei voida hyväksyä. Lopussa siinä oli kuitenkin tiukka taisto vielä sen TPS:n kavennusmaalin jälkeen. Niin, siis ei, meidän pelaajia ei voi arvostella siitä, että he eivät jättäneet kaikkea tuonne kentälle. Että kyllä siellä niin kuin kaikki kentällä olleet pelaajat teki ihan kaikkensa, että sieltä maaleja saadaan ja tullaan tasoihin. Ja tänään se ei vaan riittänyt, että niin kuin pitääkin olla. Että se on tietysti ihan selvä asia, että kun me pelataan tuossa kotikentällä, niin se on niin kuin minimi, että me jätetään kaikkemme tuonne kentälle. Hyvä, kiitoksia näistä kommenteista, Miika. Sitten toimittajat, onko kysymyksiä päävalmentajille? Miika, tämä ei ollut eka matsi, missä vastustaja iskee erikoistilanteesta tai niiden jälkitilanteesta. Mikä sitten tekee niin vaikeaa niistä puolustamisesta erikoistilanteessa? Joo, ei ollutkaan. Se on asia, mihin ei olla oltu tyytyväisiä tai missä halutaan olla ehdottomasti parempia. Ei, siis se tuli sellaiselta alueelta, meidän aluepelaajien välistä, missä meillä on niinku ihan vahvat numerot. Kyllähän se niinku vaan loppupeleissä on sitä, että meidän pitää pystyä vastustaa kohdetta blokkaa hidastaa paremmin ja sitten voittaa se pallo sillä alueella. Ei se sen kummempaa ole, mutta se on tietenkin asia, mihin me niinku jälleen kerran tullaan harjoituskentään panostaa, että ne pienet toiminnot siellä boksissa, missä on paljon pelaajia, niin on parempi, että päästään ensimmäisen siihen palloon. Muita kysymyksiä? Jollei enempää kysymyksiä herää, kiitetään päävalmentaja, kiitetään toimittajia. Toivotaan kaikille mukavaa illan jatkoa. Kiitos. Thank you.